No niin, tervetuloa Keravalle, Salama Brewingin uudelle panimolle. Mä oon Ville. Mä oon ollut täällä nyt panijana reilut 4 vuotta. Salamalla me tehdään kansainvälisille markkinoille moderneja mielenkiintoisia oluita. Panimo perustettiin 2019 tonne Espoon Bemböleen. Siinä alussa oli 4 perustajan jäsentä ja vuosituotanto pyöri siinä jossain 30 000 litran paikkeilla. Ja nyt sitten 6 vuotta myöhemmin niin talossa taitaa olla 10 täyspäiväistä työntekijää ja vuosituotantokin ollaan 10-kertaistettu. Salama on tunnettu meidän neipoista. Tehdään paljon sameita, tosi hedelmäisiä, herkullisia ipoja. Myöskin tommosia hedelmäisiä soureja ja tynnyrikypsytettyjä vahvoja imperial stoutteja. Salamalla tärkeää on tietysti oluen laatu. Ja se, kun me lähetetään sitä olutta ympäri maailmaa, niin me toivotaan, että se olut pysyy hyvänä sen koko matkan, mihin ikinä se sitten päätyykään. Yksi iso tekijä tässä laadussa on hygienia valmistusprosessin aikana. Siinä meitä auttaa tietysti hyvät letkut. Muita hyviä ominaisuuksia, mitä haetaan, on paineensijato, sopiva taivuteltavuus. Päästään ahtaistakin väleistä vetämään letkuja. Niiden täytyy kestää meidän pesusyklit. Ei saa päästää happea tai mitään muutakaan läpi. Pystytään sitten seisoo sen tuotteen takana, kun tiedetään, että prosessin kaikki osa-alueet on hiottu kuntoon. Letsku on prosessissa ihan yhtä tärkeä pala kuin mikä muukin osa tässä palapelissä. Et jos on huonot letkut, niin sen kyllä näkee sitten lopputuotteessa.